No niin, täällä ollaan. Kyttikoppi hommissa taas. Täällä meillä on toinen kyttikoppi. Tässä on tää meidän keskeeräinen kyttikoppi ja tää on se koppi, mikä haettiin sieltä tällä videolla. Nyt meillä on tämän kopin vieminen. Otellaan Heat Huntersia. Sitä ei näkynyt taas hetken aikaa, missä se on. Meillä on muuten hauskoja uutisia nimittäin vielä, mutta tää vielä nyt johonkin. Sitten kyllä ihan oikeasti pitää mennä jo jahtiin, mutta itse asiassa tämän videon jälkeen ei mennäkään peurajahtiin vielä, ei millään kerkeä. Seuraavalla videolla siis mennään hirviä ampumaan. Ei vielä ihan oikeita hirviä, vaan ihan pahvikuvaa ensin, että saadaan vähän liikkuvaa ja tuntumaa ja saadaan ajojahtikiikari paikalle. Ja sitten seuraavalla videolla mennään hirvijahtiin. Se on muuten jännää. Jännittää ihan hirveästi. Mä yritän keksiä ihan mitä tahansa tekosyytä, ettei vaan tarvitsisi mennä. Tulisinpa kipeäksi tai jotakin. Jos jännitys on liian kova, ei vaan, ei se liian kova ole, vaan se on erittäin korkea. Mutta nyt mennään hakemaan Heat Huntersi tänne ja lähdetään viemään tätä koppia johonkin paikkaan, että sen pudottaminen taas, niin en tiedä miten siitäkään. Mulla tuota hommia tehdään reippaasti, niin tulee tuota niin lämmin. Nyt se sitten pannaan käyttöasentoon tämäkin koppi. No, tämän talven sijoitukseen. Eiköhän tässä nyt vaan taas käy? En tii. Kestääks tää pyörä vielä nostaa täällä? Nyt meillä olisi sitä kakkosnelosta, minkä kanssa se tänne ajettiin. Meillä on tossa mönkijä ramppi, mut no, kunhan saadaan ehjän alas vaan niin, että kärryimme rikkiä meidän uusi koppi. Siis oli vielä meininki, että ruvetaan jotakin mennä kohdistamaan se sun... No siis mä olen ihan kauhean innossa, niin se on ihan perhana siistin tuntunen laite ja siinä on... Mä oon kuumanakin päivän, kun se on 2 päivää ollut mun hallus, niin vähän räpeltänyt sitä. Niin se tähtäin? Hikmikron tähtäin, se Stellan. Niin sekin saa ampumaan kohdalleen vielä. No se tarttis, kun päivät loppuukin. Meillä on hirvijahti niin. Ja tässä on ympätty yhteen päivään niin kauhean määrä kaikkea. No, tehdään eikä selvittää yhtään. Pistetään vaijeri tosta, sanat löysii ja mä menen mönkien kanssa vedän tonne päin. Ei tuu mitään tästä. Ja sit laitetaan, kun se on lähellä tota reunaa, niin sit laitetaan sinne se ajoramppi kesken. Nyt kun saa siellä käyttää, että miten mä lähtee purkautumaan täällä. Miten se toimii? Mä en tiedä. Eikö sä viimeiskin saanut sen? Sain mä sen jotenkin. Miten sä teit? Se on joku kitka vaan. Täällä ei pysty niinku päärään tai ei vähän suuntaan niin sanotusti. Niin. Joo. Jos se katsoo tuohon tielle, niin jätetään siihen vaan ja niin, pois. Niin. Isäntä ottaa kauhakuorma. Niin se kauhakuorma on nostaa, niin se pystyy. No voisi olla hyväkin tämä, kato. Tämä on peikko laittaa. Mikäs pystyy. Tässä nyt voi mennä pieleen? Mikäs tässä nyt voi mennä? Mikä kiila? Se voi tulla vauhdilla vaan. Niin vain puu on siinä takana. Jos se vissi nyt vaan toimisi toiseen suuntaan. No. Minkä monen vissi se tommonen, että sen napissa saa kääntää kumpaan suuntaan mennä? Niin. No millä sitä sitten alat lisää sieltä? Kun... Niin. Paasetetaan niin aina. Joo, 30 senttiä sinne päin, pysähytään siihen ja annetaan taas 30 senttiä löysää. Ja... Tarttis olla kummallekin puolella toi. Eikö se ylety? Eikö toisella puolella ole? Ei, kyllä meidän on hullu. Tuossa on toi ketjuräikkä tuossa, no pistetään se pyörään. Voi meidän tässä käy. Nyt kun olisi köysi, että voisi pitää tuota ympäri tuolta ja pitää niin kun se pystyy pitää kädellä sitten vastaan kun ostetaan, niin kato sen verran. Meillä on tuota sidontaliinaa, sit on ketju tuossa. Kato kun tarvitaan tällaista tekniikkaa. Joo. Onko kyllä siinä mies? Ei, mutta kato kun se on näin, niin joo. Se pysyy tässä vaikka se painaa mitenkä paljon. Kokeillaan semmoista koskaan, mutta siinä on vaan se, että sitten mönkiä ei tarvita, vaan se tehdään ihan vaan käsiin. Ollaan me aika poikia, jos jompikumpi meistä ei ole tyksistä nää ehto. Ei tässä mitään vaaraa on. Se karkaa vielä. Liikkuu herkästi.
niin mä pystyn katsoa aika paljon sitä pitämään täältä. Tää on kallalla kyllä tänne syrjään. Mitä? No vähän painopiste tänne reunan. Otahan vaan toisinpäin tänään. Pitäisikö se vaijeri olla varoista? Joo, mutta se pitää aina yrittää lyhentää sieltä. Niin. Jos se vetää nyt löysäli ja sit siitä saa sen lukittu, kun jos tulee hätää, niin mä saan sen vedetty tiukkaan. Tämä on nyt jo ihan liioittelua. Ei. Varovaisuus ei ole koskaan pahasta. Ihan liioittelua. Siinä on niin kova kitka tuossa välissä, että... No nyt se on vapaa. Satana, se on kyljelästä. Älä sitten jää sinne alle, kun sinne ei kannata kuolla niin kuin sen takia. Se pääsee. Otetaan puu alta pois. Joo. Mene sinne ylös, älä mene sinne alle. Tuu sinne ylös, että jos se kaatuu, niin annat kaatua sen. No mä hyppään kohdassa. Niin. Mä rupean jätää pyksän löysää täältä. Ollaan rammilla. Kato, kun mun pitää näitä, että pitää kiinni, se pysyy täällä. Ei oo. Koulujen käymisestä ei oo haittaa. Ei, kun se on tuo... Kitka on semmonen. Kitka on hyvä. Ei tässä kato mitään, kun mä saan tätä ihan täysin säätää tämän. Turhaa, me tehtiin draamaa tähän alkutarkoitukseen. Niin joo. Nyt se ei niinku... Mun pitää melkein avittaa sitä. No niin, se on siinä. Nyt se pitää lykätä sitten, ei se enää vaan. Jarruta vaan vielä. Joo. Ettei se tipu tästä. Hyvähän meiltä käy. Sehän meni justiin niin kuin piti. Hyvä Teemu. Hyvä kitka. Kiitoksia. Kuka sen kitkan on löytänyt? Kikan. Kitka oli hyvä, mä tykkäsin. Juu, sitä tarkoitin justiin. Mä oon C-kansetilta kuunnellut ja en ole taulukkaa sympyrää pelvaset, kun on kikkaa, lähtemättömät kaset. Minä oon vaan kitkaa tutkin. Niin mä tein mitään kikan päälle. Mä ymmärsin jo pienenä poikana kikan päälle. Niin. Siivotaan kun kerit. Niin, siivotaan kun kerit. Vaikuset siivoo joskus. Niin. Ei jää jäljellä. Se pannaan nyt niin päin, että ampumapaikka tulee tuohon suuntaan ja siellä sitten tulevi peuroja todennäköisesti. Se pannaan ihan tähän vaan johonkin tien viereen. Sitä on helppo mennä ja... Ei kaatunut. Läheltä piti, mutta ei kaatunut. Täällä ei ole mitään ruokaa. Hirveen jäljellä. Onko? No. Kaksi hirveä eri suuntaan. No niin. Siinä on hyvä. Siinä. Ei ole pitkä matka tieltä ja... Ruvetaan pyörittelemään näitä jalakoja. Meillä pitää olla alle jotakin. Miten sä sen kameran meinasit niin laittaa tänne maahan lyödä vai? Niin, mulla on yleensä aina moottorisaha takalaitin. Moottorisahakin pitää vielä olla saada tämä. Tätä teräväksi lonkun pää ja on mulla kirveskin varmaan auto. Siinä on reolikynet ja... Tämä koppi on täällä. Se puuttuu tuoli, mutta sekin meillä on sitten ja... Ei muuta kuin... Oho. Ottaa vähän tuonne kattoon tuo. Nyt pannaan vielä kamera siihen kuvaamaan liikennettä. No hyvä. Nyt vaan, se. Aikaa vastaan. Tällä... Tulee. Totinen asia, eikä tässä nyt mitään niinku... Et sä mitään hauskaa meidätä pitää. Tämähän on niinku mahtava paikka, kun tässä on tämmönen oikein... päättyvä pellonkulma ja tietää justi, että mihin ampuu, sitten ei ole montaa suuntaa valittavissa. On turvallinen paikka. Juu. Nehän tulee sieltä ne peurat. On kova kulku. Onko siellä jäljet? No. Tuosta ne tulee ja
pitkin sitä kihaa keskellä. Niin, nyt kato, miten me halutaan kuvata? Tuonne päin. Tuonne ja tätä kumpaakin. Mutta kato, nythän... Se viistää tuonne. Nythän mitä kiinnostaa, kun ruokaa tulee. Mm. Miten ne liikkuu tässä nyt? On edes jotakin, millä lyö. Mutta pitää nähdä tuonne noin. Tämä mä voin näkää seisomaan tänne. Tämä pitää näkyä. No nyt näkyy Teemu ja näkyy koppi, kompromissi. Yes. Noin. Joo, sitten siinä sitten lähdettiin. Hyvä juttu. Sitten hirveellä kyyrillä kiireellä ampumaan. Haluatko sitä arvontaa kertoa? Sä paat kuitenkin sen arvonnan Instagramiin, kun laitatkin. Laitan, joo. Kerron nyt lyhkästi kävellään tuonne päin, niin ei tuhlata aikaa. Tähän on kyllä ollut hektinen. No niin, herra äkkiä. Hikmikro lähettää vielä jotain täydennystä siihen reppuun, mutta siinä on semmonen Hikmikrona rinkkareppu, kinnirauta, nylkysetsi, sitten se on put-offi. Joo, put-offi. Ensiapulaukku pieni. Sitten on timanttiviila. Kaiken maailman juttuja. Ja sä paat sen Instagramiin. Ja mitkä on ohjeet tähän arvontaan? Hikmikro Huntingin seurantaa ja Heat Hunter Finlandin kanava seurantaa. Totta kai Teemu Silvonen, Te Silvon seurantaa kans. Muuten ei tuu mistään mitään. Sun sivuille sinne jotain kommenttia. Tai sinne Instagramin tilille. Vai Heat Hunters? Tuonne. Heat Huntersi. Siihen julkaisuun kommentit ja sitten linkataan siihen vaikka yksi kaveri ja niin monta saa linkata kuin haluaa, mutta arvonta päättyy, kun mulla on 3000 seuraajaa tilillä. Eli kun Heat Hunters Finlandin sivulla, eli tilillä, on 3000 seuraajaa, sitten se arvotaan. Joo. Hyvä. Yes. Hienoa. Oliko se vaikeeta taas? Tää lihapiirakka kahdella nakilla. Hei, äijä! Lihapiirakka kahdella nakilla. Raha on, mikä kestää? Täällä ei myydä. Kaikilla mausteilla. Voi jättää muillekin. Laitaks luukun kiinni? Sit loppuu. Aha, loppuiko myynti? Joo. Myynti loppui. Hyvä. Nyt me lähdetään ampumaan vielä sitä uutta kiikaritähtäintä, eli lämpötähtäintä. Mikä se oli? Hikmikro Stellar. Stellar 3.0. 3.0, niin se on Heat Huntersin kivärin päällä. Mennään katsomaan vielä, että se on kohdallaan ja sitten meillä on päivä valmis.